No niin, terve vaikille katsojille, meikäläinen on pottuuksia. Kokeillaan tällä kertaa tämmöstä peliä kuin Night Overloaded. Ja tämä taas jatkaa tää vanhaa kunnon Bullet Haven teemaa, mitä mä oon vähän aikaa pelannut. Ja eiköhän pidemmittä puheitta vaan mennä pelaamaan. Ja tässäkin on taas tämmönen samanlainen setti, että voidaan valita tietystä tyypeistä, mitä halutaan ottaa. Mä en muista, millä näistä mä oon pelannut, mitä tää peliä ylipäätään pelataan. Tässä aikaa, kun mä oon pelannut tää viimeistä peliä, mutta tää on hyvä peli. Siis very good. Ja jos pitäis kahtoo, niin mä oon pelannut kaikilla muille läpi tämän. Elikkä se toisena on pelannut Magicianilla ja Knightilla läpi tämän, mutta ei Gunslingerillä. Jos pitäis kahtoo ehkä tämän melkein. 80 plus 60% strength. Alright then, no, otetaan vaikka toi sitten. No siinä on heti ensimmäisen strengthi, otetaan se. Tai varmaan voi mitenkään hetkonen. Tämähän menee aika... Niin, tota noin. Saisi mä mitenkään yhtä neliötä tänne kasattua, en. Jaa, eli tois noin, jos mä otan tämän, niin mä en saa mitään muuta, mutta jos mä en ota sitä, niin mä saan speediä älyttömästi. Mennään tuolla, ei mitään strengthia tarvita. Ja tosiaan, nyt ollaan Gunslingeri, niin meillä luultavasti pitää laittaa aseita. Noin. Saanko me mitään muuta? Strength plus 40. Se voi jaostaa, koska se vielä mahtuu tuohon noin. Hienoa. Eli niin kuin näette, tässä on vähän samanlainen tyyli. Kun tota... Mikäs se peli, mitä pelasin joskus aikapäivät sitten. Unohdin sen nimen ihan täysin. Mutta samanlainen peli, mitä olen aikaisemmin pelannut. Ja siinä just on samanlainen tämmönen reppusysteemi. Tämä on ehkä vähän simppelimmän näköinen. Ja tosiaan tässäkin on tämmönen autoshootingi. Nyt ihan nopeasti on pakko ehkä laittaa tuota musiikkia vähän hieman, niin kuulunut peliäänetkin. Peliäänetkin sitten. Noin. Ja tosiaan tämä oli semmoinen peli, minkä minä vaan randomisti löysin. En muista, oliko se nyt joku videon kautta, vai oliko se ihan vaan jostain Steamista, kun ehti pelejä. Mutta vaikutti mielenkiintoiselle. Ajattelin ostaa ja kokeilla ja sai tähän sitten menemään jonkun verran aikaa ja ajattelin sitten nyt tehdä teille tästä videon. Juu, ilmeisesti saatiin jotain leveleitä. Mä ymmärrän aika paljon tosta, mitä tuossa lukee, niin... Ihan hyvä. Damage increased by 25% while a shield is active, but decreased by 10% when no shield is active. Mulla ei tää olla shieldia. Health recovery is... Mitä? Health recovery by the heart is greatly increased. Okei, okay. Tai gain 60 int. Rare remaining. Critical hits apply to magical weapons and blood weapons as well. Minä tiedän. Kaksi slottia voidaan aukasta. For each diagonal gun... Weapon damage plus 10% diagonal. Tarkoittaako se niinkun... Ei vittu, mä muistin tästä tarkoittaa. Onpa hyvä. Tää on vähän tälleen niinku... Takkiaakin lähdetty vetämään tätä. Mulla on näköjään vielä... Näyttään tuo... Tutoriaali. Voinko mä rerollata kauppaa? Se maksaa kolmosen. Voin. Rusty Mace. Täällä tulee aika paljon kaikkea uutta, koska tätä esimerkiksi ei ollut silloin, kun mä pelasin. Weapon damage 200% strength 989, 464. Ja... What? Okei, okay, elikkä tossa on 25 sekunnin cooldown sen jälkeen, kun mä toi ampuu noin patit. What the fuck? Teko luck. Mennään sillä. Äsken me päästiin niin helposti, kun se oli vielä ykkönen vasta, niin... Ei oo ongelma. Pitäis pystyä aika helposti tappamaan nämä kaikki. Ainakin alkuun. Mulla ei oo mitään muistikuvaa, mitä kaikkea niin kun aseet tässä nyt on. Tässä pelissä, onko tässä jotain... Sarjatulia asetta. Onko tässä mitään semmosia, ei mitään muistikuvaa, onko se pelkkiä pistoleita vai mitä nää on, mut... Muistaakseni tässä ei pienentä kultaa kuitenkaan kerätä, että se sitten loppujen lopuksi antaa sulle kaiken. Mutta se kulta toimii myös XP, niin joo, näköjään se kerää sulle kaiken, koska sulle ei tarvitse sitä kerätä.
Attack speedia voi ottaa. Crit chancea. Tää on oikeesti aika 30 attack speedia. Aika paljon päivitin tätä peliä. Tuohon ja tuohon me saadaan siihen yksi pistooli lisää. Noin. Next wave vaan. Meillä on tupla piislat. Tai itse tripla piislat periaatteessa. Meillä pitäisi aika paljon parata tilanne. Mutta sieltä mä tein ihan hirveästi poikkea. Mistä edes samantyylistä Bullet Heaven peleistä. Kyllä mä tein ehkä ihan niin Bullet Heaven peli oo mitään. Vaikka se joku Vampire Rising on, mistä tein toki. Onko se Vampire Rising? Ei se ole V Rising. Mitä helvetti, miksi mä unohan kaikki nimet? Apua. Tällä hetkellä kun on aivopieru, mä heräsin vasta niin kun on aivopieru menossa. Mikä se on? No kuitenkin Vampyri-peli. Ei tämähän samanlainen Bullet Heaven joku se. Mutta tosi mukava peli on kuitenkin. Tää on vähän saman tyyli kuin Nordic Ashes, mutta ehkä vähän simppelimmällä grafiikolla. Ei ehkä ihan niin hiottu kasaan, kuin mitä Nordic Ashes. Siinä olisi rellu. Siellä olisi for each left looking gun. Tämä on plus 8%. Tanghulu! Cold Optane plus 10%. Pitikö ottaa Cold Optane? Mulla itse mahtuu vain yksi. Tai sain vaan yhden. Voinko mä ostaa? Muistaaks mä voin ostaakin näitä jotenkin? Mutta... Upgrade store! What the fuck is this? Aha, niin se ilmeisesti antaa siis tätä toisin sanoen. Alrighty then, tuolla jotain reseptejäkin on. Mitä ihmettä? Tässä on aika paljon kaikkea. Tässä näkyy jotain nuolia nykyään, niin onko se niinku, että minnekä päin mun tyyppi tällä hetkellä ampuu? Ja se lataus ei kestänyt todellakaan 25 sekuntia. Oliko se 2,5 sekuntia se lataus aika sittenkin? Saatan ehkä vahingossa katsoa sen vähän väärin, mutta ei se mitään, ei se mitään. Mut hei, tähän väliin on pakko sanoa, että jos teille oikeesti tulee mitään ehdotuksia peleissä, mitä te haluaisitte nähdä minun kokeilevan tämän tyylisiä tai jostain minkä tahansa tyylisiä pelejä, niin mä oon ihan tosi avoinille kaikille. Alkaa pikkuhiljaa olemaan tämän tyyliset pelit loppu meikäläiseltä, niin olisi kiva aina kuulla, että minkälaista videota tai minkälaista peliä te haluatte nähdä siellä katsojen puolella. Attack speedia vaan, en tiedä minkä takia mä sitä otan. Siinä olisi 40 strengthia, totta kai se otetaan. Jos pistooli. Kyllä mä nyt pistooli aina otetaan. What is this? No kyllä jonkun verran päivittynyt tästä viime kerran. Mikäs tossa, miksi on tommonen vihreä? Sen voi yhdistää näihin. No yhdistetään. Kokeillaan. Sitten tulee Lasso, Dabake 10, Lifesteal 5. Dabake 20, Luck, miinus 2. Joo, menepä vaan siihen. Saanko nyt vielä jotain muuta ostettua? Oho! Gunji again and Moe, attack speed plus 60 for each looking up weapon it deals. No tuo ei oo ihan toimiva koodi tuo. Aha. On vähän jäänyt vaiheeseen tuo. No ei siinä mitään, no ilmeisesti pitäis olla vihreän värinen. Joo, sitä kaksi tämän bonuslavakin on hit, tuo on aika kovaa kyllä. For each nearby blade weapon strength plus 100. Disable that weapon. No siinä on se rellu taas. Pitäisikö me ostaa rellu? Ostaa rellu. Otan toiseksi tohon vaan. Voi sitten ensi rundilla vaikka yhdistää, jos me nyt saadaan paljon massia tässä, niin... Ensi rundilla sitten voi yhdistää. Me muuten just tehtiin joku tonni damagea. Alkaa tulemaan tehdä tammenterhoja tänne. Nämä ottaa sitten vähän enemmän damagea. Tuntuu, että mä ehkä tarvisin vielä vähän lisää joko A attack speedia tai B damagea. Jompaa kumpaa. Tai sitten critti chanssia. Siinä mennään oikeastaan ne vaihtoehdot onkin. Kyllä nää toiseksi vielä kuolejaan hyvin. Ja tässä pelissähän tosiaan on bossejakin. Tässä luultavasti tulee olemaan, tai kohta puoli tulee bossi. En tiedä, onko se tuli ensi wave vai tämä. Ei ehkä tämä wave kyllä olisi tullut jo. Vai onko se
Nyt on vitos veivi. Tuleeko se sitten kympissä vai missään se tulee? No ihan varma, mutta mä en oikein jaksa noita kultia kerätä. Ja tässä on muuten jännä homma, että mä huomasin, että kun tää peli on päivittynyt, niin mulla hävisi yksi tyyppi. Mulla piti olla, aha. Your max HP will decrease by 70%, but your attacks will always be critical. Oh, herra jumala. Tehdäänkö lasikanuna? Pitää tehdä lasikanuna. Joo. Kyllä. Oh god. This is gonna be fun. Lasikanuns. Joo. Voiko teetkin yhdistä? Voi. Siinä olisi tommonen oottamassa. Mä voisin sut lukita. Saahan tehtyä sitten megarellu. Paljon mulla nyt on sitten HP? 270. Mä en vaan tiedä paljonko mä otan osumaa. Per vihollisen osumaan. Niin, tämä on vähän semmonen RNG-meno, että jos minun nyt osuu joku, niin kuolenko mä instana. Mä kuitenkin teen ihan järkyttäviä määriä damagea näihin. Mikä on aika jännä sinänsä. Siis mä tein 1600 damagea. Mä en silleen tiedä, että on taas vähän jännä, että mä niin kun alusta asti on tehnyt jotain niin kun 400 plus damagea. Niin, eikö sä ois voinut alkaa vaikka jostain kymmenestä ja tämmöstä damagea, vähän pienimmistä luvusta kuin tuhansista. Tai sadoista jo suoraan, et jotenkin tuntuu vähän jännälle. Vai onko se sitten kiva, tai niinku semmonen addiktoiva efekti, että sulla niinku tulee heti järkyttäviä isoja lukuja, ja sä oot silleen, oh, mega damage, I kill everything. Toki mä oon just semmonen idiot, joka on silleen, damage, feel good. Just semmonen idiotti, et. Jaa. Onks mä muuten muistanut pitkään aikaan tehdä noita. En varmaan oo. 50% chance to upgrade an equipped weapon on the wave end. The wave end, varmaan pitäis lukea tässä. Mä oon unohtanut tehdä näitä tota. Mulla on 3 tikettiä, tommukaan ne säilyy. Jos ei säily, niin fuck. Tos parikin rellua siellä. Päivittikö se? Päivitty, hyvä. Nyt on Ebin. Toitakin neljä. Mitä 48776 damagea. 42 000, siis nämä on ihan järkyttäviä nämä damage-luvut näissä. Mitä ihmettää? Joo, pitäisikö palossa olla 225 damagea. 0,46. Okei, kyllä toi jonkun verran nousee. Niinku varmaan tarkoituskin. Ai niin, sinua ei tuohon saa. Eikö saaps? No niin, hyvä. Mikä sinä oot? Magic Weapon Snowball Launcher. No, mulla ei oo massia siinä. Jaa, mennään vaan. Nyt tulee bossi. Mikäs wave? Meillä on 7 wave. Sieltä tulee slime. Ja se mä muistan, että tää eka bossin ylläripylleri menee suhtalaisen helposti. Mutta ne seuraavat bossit sitten kyllä rampuppaa HP-määrissä jo aika paljon. Että mä yleensä aina oon joutunut jonkun verran juoksemaan sitten karkuun niitä jo. Mut joo, nyt tuo bossi kuli aika nopeasti. Olis nyt 300 HP. Ehkä mä nyt kerään näitä kolikoita, kun musta jotenkin tuntuu, että se tuntuu paljon mukavammalla kerätä näitä. Se vähän ahistaa, kun näitä ei kerää. Se on varmaan joku puree tällä hetkellä hampaata yhteen. Silleen brrkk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 
Mut hyvä, että se pystyy niinku one-handed. Oli se, look mommy, I'm driving one-handed. Sitä ajaa puuhun ja kallon halki. Vanha kunno. Good old story of the little Timmy. Enkä tiedä miksi on Timmy, mutta se tuli vaan se mieleen ensimmäisenä. Kaikki semmoiset tarinat, mistä tapahtuu, tai tuossa hölmö, niin on tietenkin mieleen, että se on Timmy. Armor breakia, strengthia. Operation speed. Minä en ihan 100% varmaan mitä se tekee, mutta alright then. Lähdetäänkö tuonne päin rakentelee pistolipaikkoja? Inttiähän älyttömästi. Siis nämä luvut on ihan järkyttäviä näissä. Tuossa tulee mieleen vaan delulu. Tang hulu delulu. Max HP plus 10 for every 15 kills with this weapon.
Alright then, tota noin. Tuo vaikuttaa aika hurjalle setille. Tuleepas Delulu siihen. Arbor Break ja Lifestealia. Toi ei mahu minnekään. Ei oo mitään järkevää. Siinä on se rellu, ostaa rellu. Mä en tiedä, tarvitsi sitä kääntää tolleen oikeempaa, mä vaan jostain kymmen syystä käännän sen. No ostetaan tuo, mä en tiedä varma tekee, onko mulla mitään minkä toi hyötyä. Joo, lakkiakin vaan. Mutta ilmeisesti ei pysty yhdistämään. Jep, jep, eteenpäin vaan. Tää on tuo minun ime Gebabubu, Delulu, tappaa 15 vihollista. Aika märään kuulonen kebabi patukka. Toki parempi se kuin kuiva kebabi patukka, mutta aina kun se tappaa 15 vihollista, niin mä saan HP:ta. Toki tässä näyttää olevan semmonen kevyt ongelma, että kun mulla on muutama tussari tässä, niin kebabitikku ei pääse oikein mätkimään. On mulla nyt noussut vähän toi max HP. Mä voin olla nyt tätä Glass Cannonin kanssa ihan hyvä setti. Toki sit pitäis vaan saa nostamaan tai sit pitäis saa osumaan. Eikö se pitänyt 10 tyyliin nostaa mun tota HP:tä? Jos ihan väärässä oo. En tiedä saaks mä äsken vaan levelin. Se voi olla, että mä saan äsken vaan levelin kyllä. 363 HP. Strenaa vaan. Crit chanssiä. For every 100 gold held, damage is increased by 5%. Otetaan se. Pitäis katta kunai. Tuo mahtuu nimittäin aika hyvin esim. Tuohon vaikkapa. Ostaan kunai nyt toiseksi. Mä tarvin lisää damaa, se on taas yksi rellu. For each block in the same row, strength plus 20. Osta rellu, laittaa se tohon. Mä toivon, että toi on semmonen, missä pysyy. Musketti. Mitä enemmän rahaa, sitä enemmän damagea. Tämän pystyy taas yhdistämään ilmeisesti tuohon. Siinä on toinen Danghulu! Eikö yhdistääkö Danghulu? Danghulu ja... mitä? Se oli Rare Danghulu, fuck. Oliks mulla äsken Rare Danghulu, vai onks toi nyt vasta Rare Danghulu? I don't know. Minä keskity tähän peliin, mä vaan pelaan tää. Kyllä mulla ainakin tää damagen tuntuu riittävän, kyllä niinku vähän vielä tarvis jotain. Kyllä tää aika pistolipainotteesta on tällä hetkellä tää homma. Nyt alkaa ampuja tulemaan, ja tämä on se vaihe, missä luultavasti alkaa pikkuhiljaa tulemaan ongelmia sitten meikäläiselle. Koska tää ampuja tulee jossain välissä niin perkeleesti, että et vaan pysty niinku yksinkertaisesti järkevästi väistämään niitä. Tai pystyt, mutta et väistä, koska dum dum. Se on ihan normaalia. 1800-1900, onks mä tehny enemmän kuin 1900 missä välissä tää maagia? 1987, 2020, tai 2220 taas ollut jotain sitä luokkaa. Päällä paria tonnia tehdään nyt kriteellä tää maagia, se on jo aika kova, mutta tosta ei kyllä tosta meikäläisen Delulusta oo hirveesti mitään hyötyä. Se on vähän turha, en mä pääse lyömään tää ikinä, mä voisin perät sen ottaa, siihen saa vaikka kaksi kunaita sen tilalle. Max HP plus 3. Siis miten paljon minä otan osumaa? Jos tota... oho. Miten paljon mä otan osumaa, jos mä saan kun tommosen 300 buffin? Niinku what the fuck? Katsotaanpa tuonne päin vähän. Aika huonoja asioita. Siellä olisi taas tommonen tangulun, kun sitä ei oikein ole mitään hyötyä. Armoria, inttiä. For each attachment block. Mulla on yksi. Nope. Kyllä vähän on huono tilanne. Nuo voi varmaan yhdistää.
Siitä tuli plate armori, voi kyrsä. Se ei missään nimessä sovi minnekään minulla tällä hetkellä. Tässä on niinku 4 slottia vapaaksi jonnekin tänne. Do tell me how. Myymällä tanghulu helvetti, mitä ihmettä. Noin. Siinäpä se. 1200 ostossa damage, herran jumala. Missä on kaikki pistoolit? Mä tarviin pistooleita! Peli! Give me guns! Olen gunslingers! Tarvitsen aseita! Ja sitten mä en kusee siihen, että mä en vaan saa aseita mistään, niin on se nyt berkule. Koska siis tosiaan mähän tarviin aseita. Toki ei se nyt pakko ole olla aseita, se voi olla muitakin mielellään rangedi juttuja. Koska ei tosta niinku mitään hyötyä ottaa mitään meleetä. Ihan sen takia voi kukaan tällä hetkellä pääse hirveen lähelle. Mutta se olisi kyllä hyvä löytää se joku semmonen shieldi-homma. Koska jos tässä oikeesti saat jotain 300 HP tai vastaavaa jollain yhdellä skillipäivityksellä tai jollain tämmöisellä, niin ehkä tarvisi sieltä. Ja kun tosiaan tää peli on jonkun verran päivitty sitten kun mä oon pelannut, niin mulla ei enää tavallaan mitään hajua, että miten tää peli toimii damageen suhteen. Mä oon vielä ottanut yhtään damageen, niin en tiedä paljonko tässä ottaa sitä damageen. Jotenkin toi yksi slime oli ihan dumma. Se joku champion slime vai mikä on, yhtä nopeasti kuoli kyllä kaikki muutkin. Attack speedia vaan. Alright! Obtains 40% more XP gain 6 backpack expansion ticket. Tuo on ihan vitun kova. Tämä on hyvä. 200 magia after slaying elite monster. Mä en tiedä, onko ne elitit just niitä tummia, mitä siellä oli. Voi ei. Otetaan XP. Tämä on long term investment. Siellä on rellu. Kallis semmonen. Helvetin kallis rellu. Joo. Uusi rellu. Ei riitä rahat. Fuck. Taas toikin. Tomkaan mä enten poistunut liikaa tota. Tämä pitäisi tehdä aika paljon damagea ton rellun nimittäin. Tää kahto paljonko se krittaa. 2100. Jos se perustavaakin jotain tonnia, tuottaisi 2000 lähellä, niin pitäisi nyt kritata yli 2000 sitten. Vähän päälle paria tonnia näette kyllä kritit olevan. Tuo on vähän ilkeä siinä mielessä, että aikaisemminkin teki jo sitä luokkaa. This is not very good. Mä muuten unohdin laittaa varmaan niitä palikkapaikkoja taas. Mä toivon, että ne ei niinku, tai toivon, että ne säästyy, että ne ei häviä vaan se, koska mä unohdin koko ajan laittaa niitä. Jostain syystä. Mä en tiedä, siis se on niinku iso osa tää peliä, mikä niinku sen unohtaa surmaosa ajasta. Olis kiva saa joku semmonen ase, mikä nostas mun max HP, kun mä oikeesti... Vittu mä menetin... Melkein kaiken mun HP, kun minulla osuu yksi pallo. Selvä, tässä ottaa ihan vitusti osumaa. Alright! Herranjumala! Oh, se selvis. Se selvis. Herranjumala. Joo, noin. Se ei ollut ihan... Oh god. Juu. That is very bad. No, eikä se pakko vaan dotkee. Mä siis, joo, tämä on kyllä... Lasikanuna on nimessä mukainen lasikanuna. HP ilmeisesti on aika paljon tärkeämmässä roolissa määrällisesti kuin mitä mä luulin. Et jos mä niinku otin, mulla 600 HP, mulla jäi joku 150-120 HP. Niin mä otin niinku vähän alle 500 damagea yhdestä pallosta, mikä minun osuu. What the fuck? Mä toivon, että tänne tulee noita ihme kalamöllejä, niin tänne ei tulisi mielellään hirveästi mitään ampuja samaan aikaan.
Se mä huomaa tässä pelissä on se hyvä puoli sentään, että periaatteessa sun päälle ei ole varmaan niinku mahdollista spawnata mitään. Siinä äsken mun päälle piti spawnata mölli, kun mä olin suoraan se spawni kohdalla, niin se ei spawnannu. Elikkä sä periaatteessa et vois suoraan saada mölliä sun päälle, toisin kuin monessa muussa pelissä, niin vois spawnata ihan suoraan sun päälle, jos sä vaan oot huonossa paikassa huonoa aikaa, tai varsin paikassa huonoa aikaa. No, joo, sanotaan vaikka noin. Attack speedia vaan. Tää on tuo. Mä unohdin muuten viimeksi taas laitella saatana expansion tikkettejä. Miksi kukaan ei muista mua, että hei, dumb fugger, laita tikettejä. Shield plus yksi, vittu, yes. Yes, nyt ruvetaan ottamaan vähän tota HP:n tynkää, tai siis puolustustynkää. Ah. Tuo sieli nyt vähän saattaa pelastaa, mutta musta tuntuu, että mulla ehkä damage ei oo ihan siellä, missä sen pitäisi olla tällä hetkellä. Me tarvittais kyllä niinku damagea lisää. Meillä ihan selvä ongelma on damage suhteen tällä hetkellä, et emme niinku... Nää perusmellit kuolee kyllä nopeesti, mutta kun tulee se bossi, rupee tulemaan ampuja ja kaikkea, ja siinä rupee pikkuhiljaa kasautumaan nämä möllit tänne, niin en mä niinku pärjää näille enää. Vaikka mulla on rellu ja vaikka mitä muuta mukavaa, niin ei se... Ei tule riittämään tämän damage. Plus on rellujen latausajat hetkellisesti aina puottaa mun depsin jonkun verran, mutta ei sitä kiintoo ihan hirveen kauaa. Vähän aikaa kuitenkin. Mä en tiedä, voiko mä saa tommosen useamman kilven tavallaan, mä voisin ottaa useamman osumaan. Esim. Nyt näkyy jo heti, että nyt alkaa tulemaan sen verran tänne tavaraalta porukkaa, että mä en pysty enää tappamaan niin isoa määrää. Silleen, että tää ruutu niinku ei ois täynnä kaikkea. Joo, mä tarvin jotain uutta. Something new, no strengthia tietenkin. Joo, siinä olisi pistooli pitkästä aikaa. Tarkoittaako toi, että niinku näissä kaikissa on sitten tuo 0.27, ota tässä pois. 0.27. Fire rate of it. Eikö se tarkoita tuota diileitä sitten? No ei hirveesti muutu kyllä kieltämättä. Harmillista. For each looking gun weapon grants one bounce to it. Tuo olisi kyllä aika kovaa. Joo, eiköhän myö. Mennään eteenpäin. Kankel, mennään sinne. Mä en tiedä auttaako toi mitään, ei se ainakaan näyttänyt äkkiseltään tekevän mitään. Ja sieltä tuli bossi, se ottaa aika hyvin damagea. Yllättävän, mulla ei kyllä sitä bouncea ole näissä mun panoksissa. Elikkä jotain olen nyt ymmärtänyt väärin tässä asiassa. Joko ne osoittaa väärään suuntaan tai minä olen hölmö ja se ei toimi. Sekin on aina mahdollisuus, mutta nyt kun oli bossi, yllättävän helposti. Elikkä tuo bossi tuli ihan jees. Mitä tämmönen samanlainen damage-määrä, mitä meillä on, pysyy koko ajan, koska nyt ei ihan... En mä tiedä, niin kuin miten mä saisin tää paljon enemmän tää damagea. Tällä damagella ei hirveen helpolla ainakaan vikabossia tapata tässä. Muistaakseni ehkä on wave 20, onko maksimi. Tapahtuuks monta ricochettejä tässä ollenkaan, kun en mä kärkeä nähdä. Lentääks mulla panoksia jonnekin? Ne voi olla kunaita ainakin lentelee tuolla. Ja siitä lähtee ricochetti, mutta en minä tiedä. Joo, strengthia vaan. Obtain 1000 max HP, but lose then damage. Maximum health increase by 100, en otetaan tuo ehkä. Mistä mä tiin, niin kun ei, tämä ei hyödytä mitään. Ai niin. Tämähän se oli, mikä antaa sen bouncin. Saahan yhlimäärin bisuli tuohon. Noin.
No nyt siis, pitäisikö mä vaihtaa nämä etsä toisinpäin? Koska jos se nyt tekee näin, niin mä mun mielestä osoittaa tonne päin. Ainakin niiden piipus menee sinne päin. Nyt pitäisi olla bounce näissä. En huomaa bouncea. No spot the bounce. Eli... Onko tässä vaan, eikö tässä oo? Kyllä mulla, siis musta lähtee jotain sinisiä juttuja, mutta eihän sen pitäisi se bouncea olla. Vaan onko, kyllä se itse lähtee samaan tahtiin tyyliin. Niitä, kun mä ammun. Eli onko se toi, mut lähteekö se vaan tämmöisellä sinisellä pallolla minusta? Toisin kuin kuna ei lähtee sitä vihollisesta. Toki mulla on aikaisemminkin lähtenyt samoin, vaikka mulla ei ollut tota ajat. Ymmärränkö minä jotain tässä erittäin pahasti väärin? Saattapi olla, että minä ymmärrän väärin tämän asian tällä hetkellä. Voi ei. Se ei kyllä mitään uutta, että minä jotain ymmärrän väärin, mutta... Silti voi ei. Hyvin on leveletä nytten. Attack speedia vaan. Oho! With only one weapon equipped, gain damage, attack speed, operation speed. Oh shit. Siinä on se ultimaattinen lasikanuuna. Tää on toi. Nyt olisi pari rellukkaa siinä. Kun mä saan noista vaan sinisen. Ostan tuo. Saa yhdistettyä tuohon. No siinä saa sitä alikin sitten. Alright. Lukitaan toi. Jaa. Mä oon noihin käyttää tätä pisteet taas. Mulla perkulee. Mä en olekaan kiittänyt huomioon, että niin kun tallentuu, kun vaikka ne tallennut. Nyt pitäisi olla varmaan muutama semmonen slotti mulla siellä. Että tässä alkaa olemaan sen verran kalliita noin kaikki ostoks pikkuhiljaa, että mun pitäisi ottaa näitä halpoja jotain buffi-itemmeitä vaan sinne, että en mä niinku näitä aseita enää oikein hirveesti saa. Maksahan älyttömästi, mun pitäisi yhdistetä aika paljon, että mä saisin hyvään. Ellei sitten saisi ostettua jotain superhyvää asetta suoraan. Mä en tiedä, se on mun mielestä vähän jännä se upgrade shoppi. Kyltti siinä. Mä en tiedä, tarkoittaako se sitä, että kun mä saan vaan ton repun isommaksi. Vai saisiks mä jopa parempia tavaroita, jos mä sitä päivitän? Onks se niinku semmonen sitten? Jos mun mielestä ainakaan aikaisemmin semmonen on ollut, niin en tiedä, onks se nytenkään. Aika paljon liitelee täällä kyllä palloa ja kaikkea muuta. Paljon meillä on pojoja. Attack speedia vaan. Tuo. Kaksi paikkaa olisi mulla. Tän tuon. Niin kallista. On. Saatais brittichanssia 5. Otetaan tuo. Noin. Tai siis korjaan 15, ei 5. Minkä takia mulla on kritti-chanssi, kun mulla on pakko kritit? Miksi ei kukaan sano, että you fucking dumb, why you do this? Niinku, ota semmonen legendaarinen perkki, että mulla on joka panos kritti. Osta itemi, mikä antaa sulle krittiä. Ja minähän on ottanut kritti-chanssiäkin! Ei! Hei! Mitä? Brain work, please! Mitä ihmettä? Joo! Pro-tippi, älkää kuvatko mitään ikinä lähelle heräämistä. Aivot ei toimi silloin. No work! Brain.exe on loading vaiheessa vasta tällä hetkellä. Tai mulla se on varmaan bluescreenissä, mut... Kuitenkin. Voi saakeli, kylläpä nyt vähän ärsyttää, kun älysi, että on ollut ihan tyhmä. Siis joku varmaan huutaa sen ruudun toisella puolella, että idiootti. Joo, kultaa.
Elikkä tosta ei ole mitään hyötyä. Hei, tossa nyt näkyy mihinkä se ottaa. Tuoko nyt äijäkynällä? Kenä mä en ota tällä hetkellä mihinkään. Mulla olisi 2 kultaista rellua. Mitä toi niinku tarkoittaa? What do you mean? Tämä näyttää mihinkä se osuu. Ja millä tavalla diagonal? Tarkoittaako se niinku sitä, että mihinkä se on suhteessa tähän? Sen pitää koskea. Mitkä se on muuten muuttu? Tää noin. Well, this is fun. Lukee, että vois yhdistää, mutta ei voi yhdistää. Sitten ei varmaan yhdistellä hirveästi. Mä en varmaan saa mitenkään järseltöä näitä. Tuosta niinku tulee ihan superaset tosta. Sä voi mitenkään järseltö näitä silleen, että mä saisin ton lippausumaan kahteen. Ai nyt se on ylöspäin. Siis muuttuuko se sen mukaan, mitenkä minä pyöritän tätä? Se muuttuu sen mukaan, kun minä pyöritän tätä. Selvä. Alrighty then. Elikkä se ei voi oikein osua kuin vain yhteen. No tuossa isoin... Ei kun vittu, se on tuo kärki, mihinkä se ottaa. Joo, selvä. Se on periaatteessa pakko olla vain yhteen. Joo. Well, that's good, you know. Mä mahtaisin yksi pistoli tuonne vielä. Ja tässä on 10% enemmän damagea. Plus sitten siinä on joku bounce. Mut mikä tällaista tekee näitä sinisiä panoksia? Se mua tässä kiinnostaa. Ootko se sinä? Lasso. Varsa on varmaan tuo lasso. Päivitään tuota ja toivotaan, että se auttaa jotain. Jos selvitään tästä eteenpäin. Mut hyvä, täylysin tuonkin nytten. Täylysin kahtonit, että mitenkä se vaikuttaa. Eikä mennyt kuin vaan koko peli ja wave 18. No hyvä, parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Kyllä mulla ehkä saattoi vähän se damage nousta. En oo ihan varma. Paria tonnia mulla vieläkin tulee kyllä kritiit on, ettei ne on ainakaan noussut mihinkään. Toki en mä oon päivittänyt mitään asetta, mutta kun se yhden yksi sai vähän damage buffia, mikään muu ei. Nyt mä näen ehkä vähän noita keltaisia panoksiakin välillä lentävän jonnekin. Joo, kyllä nyt rikosee. Alright, se on hyvä, tää bonesee, mikä sen onkaan se oikein nimitys sillä. Oh god, kun tulee ampuja. Ampuja tällä hetkellä kyllä se niinku pahin asia tässä pelissä, että kun ne tekee niin perkoleesti damagea. Mä oon melko varma, että mä kuolen nytten aika lähellä one-shottina, jos minun osuu joku, niin tämä ei oo hirveen hyvä tämä. Nyt ampuja tulee noin paljon.
256 massia. Max HP plus 300. No, otetaan nyt tuo sitten. Tois magickiä. Toki krittais koko ajan. Mulla on täällä niinku parin tonnin damage-juttuja jo, niin en tiiä. Tuolta nosti aika hyvin, nosti kahteen tonnin damage, 1500. Not bad, not bad. Vai hetkö eri ase? 1925. 2000, no ei tuon hirveesti kyllä nostanut. Toki tällä on plussaa. Ja kyllä sitten nosti aika paljon. Tuo voi yhdistää tuohon, mitä siitä tulee. Blade Mail. Alright. Siinä meni kaikki mun massit. Ei saa ostaa mitään. Tuohon matsi vielä yksi aika iso asia. Mut nyt tosiaan ottaa damage, jos ne osuu meikäläiseen. Which is very creepy. Jopa piti kunaita viskoa. Hyvin huomaa kyllä, milloin kun mulla rellut rupee lataamaan, kun damage tippuu hetkellisesti ihan helvetisti. Ei, niinku, ei tee mitään damagea hetkellisesti. Tää kyllä menee ihan hyvin. Toistiks ainakin. En tiedä, jos noita ampuja rupee oikeesti tulee menemään, sitten voi olla, että vähän pissii homma. Onks mä tota nähny yhtään semmoista epic? No siinä oli ehkä semmonen epiikki tyyppi tai champion. Miksi se nyt sanotaan elite? Elite tyyppi, ei epiikki vaan elite. Mä en tiedä, onks ne sitten nuo tumman väris tyypit. Mä vaan siis tiedän, kun ne kuolee ihan yhtä nopeasti kaikki muutkin, että onko ne niitä vai eikö ne oo. Levelet tuli ihan hyvästi. Mä en muista muuten käyttää taas aikaisemmin niitä strengthia vaan. En tiedä, mitä tuo operation speed tekee. Se on varmaan sitä, miten nopeasti se niinku tekee, että tavallaan lataa sen aseen. Rerollataan. Tää on toi. Snowball Launcher. Sitä ei tarvitse. Mulla olisi kolme paikkaa. Pitäisikö mun ensin rollata vähän kahta, mitä täällä tulee. For each adjacent weapon, damage on 900! Ei, tuo olisi ollut niin täynnä. Mä olisin läppäsyt tuohon, niin mä olisin saanut kolmelle tyypille 30% damagea ja faaretti ja 30 rossaa. God damn it! Mitä pop säket? Toki vaatii 4. Osta sitten miekkaa, tosta mitään hyötyä. Jos joku pääsee lähelle, niin jipii. Nyt pitäis varmaan olla bossi, baby. Yes. Aha! Ampuja möllykkä. No pitää varoa vaan. Oh god! Spawnaan lähelle. Okei, okay, miekka tekee töitä. Sillä aika hyvä rangen, jos tekee töitä aika hyvin. Tulee vähän liikaa ampuja. Liikaa ampuja. Liikaa ampuja. Stop! With the shooters! Okei, kyllä tää menee hyvin. Joo, easy! Jos nyt otetaan vaan kahta parasta putkeen damagea, niin kaikki on hyvin. Noin, oliko se siinä? Joo. Se oli siinä. Nää teki ihan älyttömästi damagea nää aseet. Niinku mitään järkeä. Oliko toi edes on? 735333. Eikö mitä? 735335. Damage. Aika kova. Mutta joo, tässäpä oli Night Overloaded peli. Kertokaa sen kommentteihin mitä tykkäsitte. Kommentoikaa myös uusia pelejä mitä haluatte valitsi nähdä minun kokeilevan. Ja eipä siinä. Tässä oli tää peli, että kiitokset kaikille vaan kaahtumisesta. Nähdäänpä seuraavassa videossa, että se on moro.